3 minuuttia esittelyyn lähtö 1. 3 minuuttia till defileringen lopp 1. Minuutti ensimmäisen lähdön esittelyyn. Lähtö 1 on LähiTapiola, hevosenomistajapokaalin karsinta. LähiTapiola on lahjoittanut voittajahevoselle Loimen ja Suomen hevosenomistajan keskusliitto hevosten omistajille pokaali. Vielä kerran oikein hyvää sunnuntai-iltaa, arvoisa raviyleisö. Tervetuloa viettämään iltaa Vermoon. Tänään 2-vuotislähdöillä aloitellaan ja siinä ovat illan nimilähdöt LähiTapiola hevosenomistajan pokaalin karsinnat. Mielenkiintoisia varsoja on radalla ja ensimmäisessä, toisessa ja kolmannessa lähdössä mahdollisuus autolähtöharjoitukseen. LähiTapiola hevosenomistajan pokaali karsinta lähtö 1 esittelyyn. Ryhmä on jo 2-vuotiaille Suomessa syntyneiden lämminveriselle 2100 metriä. Poissa 2 hot beer. RD Trabublik, välkommen till Vermo Mikvelle. Lopettelin loppe för tvåriga Finland förta varmblod på 2100 meter. Strycke nummer 2 hot beer. Lähtö 1 esittäytyy. Ja välittömästi esittelyn jälkeen harjoituslähtö. Lähtöön 5 minuuttia, hetkisen kuluttua harjoituslähtö. 5 minuutter, nu vi har prov start. Totomaatin lunastusjuhlat jatkuvat viikko sitten Porissa. 3 tähden kanunakierrokselta harjattiin yli 6000 euron Toto 7 lunastus. Viime viikon maanantaina Kuopiosta saituroitiin 36 euron nippuriville yli 4300 euron Toto 5 tili. Vertailija valitse paras, valitse Totomaatti. Harjoituslähtö.
lähtöön 3 minuuttia 3 minuuttia. Kaksi minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 1, Lähi-Tapiolan hevosenomistaja Pokaali Karsinta, poissa numero 2, lähtöauto on liikkeelle. Ja startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölohko numero 4, Arctic Holiday, se jää muista kärkeenä vaan 5, Express Duo. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Express Duo siis kärkipaikalla. Muista jäi tosi paljon. Lähtöalokassa on numero 4 Arctic Holiday. Johtavan taakse 8 Harmise Frido. Kolmas sisällä 7 Enni Duo. Neljäntenä sisärataa 3 Moon Cake. Viidentenä 1 Raven Dell. Tätä seuraa 6 Jonesi. Ja paljon paljon sisärakoa numero 4 Arctic Holiday. Takasuoraan mennään, niin 5 Express Duo johtaja avaa puolikkaan aikaan 17,5. 8 Harmis Frido on johtavana takana. 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 7 Enni Duo, 3 sisällä, 4 sisällä, 3 Moon Cake, 5 sisällä, 1 Raven Dell ja pääpurukassa viimeisenä 6 Jonesi. Paljon paljon edelleen rako numero 4 Arctic Holiday. 1,300 metriä matkaa maaliin ja jonossa mennään edelleen ja tilanne on muuttumaton. 5 Express Duo jatkaa kärkipaikalla takanaan, 8 Harmis Frido, 3 sisällä, 7 Enni Duo. Tullaan etusuoraan, 4 sisällä, 3 Moon Cake, 5 sisällä, 1 Raven Dell, nyt toista rataa, ensimmäisenä 6 Jonesi, 1000 metriä aikaan 20,0.
2-3 mentiin toinen puolikas ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 5 Express Duo johtaa lähitapiolan hevosen omistajapokaalin ensimmäistä karsintaa. 2-vuotiaat lämminveriset radalla. 8 Harmis Frido kääntää nyt toiselle radalle. Näin 7 Enni Duo etenee johtavan taakse. 3 muun keike tulee sisärataa seuraavana takanaan. 5 Jones ja muista alkaa jäädä 1 Raven Dell. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja kärkikolmikko alkaa tehdä eroa. Kärjessä 5 Express Duo, 8 Harmis Frido johtavan rinnalla, 7 Enni Duo johtavan takana. Ja nyt mennään kovaa. Kolmas puolikas mennään aikaan 16.08 Harmis Frido perässä numero 5 Express Duo tämän kaksikon takana, 7 Enni Duo hieman rakoa numero 3 Moon Cake. Numero 6 Jonesi hylätty, pitkä laukka. Numero 6 hylätty. 300 metriä matkaa maaliin ja koko matkan on johtanut 5 Express Duo. Viimeisen kierroksen on sitä hiilostanut 8 Harmis Frido ja tämä kaksikko on kadannut numerolta 7 Enni Duo. Ja tästä on puolestaan jäänyt numero 3 muun keikke. Loppusoraa tullaan ja rintarinnan tullaan 8 Harmis Frido. Antaa painetta numerolle 5 Express Duo. 100 metriä matkaa maaliin Express Duo vastaan, mutta 8 Harmis Frido saa yliotteen. On ykkönen tähän ensimmäiseen lähtöön, kakkoseksi 5 Express Duo, 3-7 Enni Duo, 1-8 Harmis Frido. Viimeiset 500 metriä 13.0, siis 513.0. Noin 8 minuuttia toisen lähdön lähitapiolla hevosunnosta pokalin karsinnan esittelyyn poissa 8 Such as Croft ja 9 Chatopec Hoss. Voittajan haastattelun ja esittelyn jälkeen, palkitaan sitten Monteojasta, että vastaan Ravinuorten haasteottelun tulokset. Lähdön 1 lähitapiolla hevosenomistajan pokaalin karsinta voittaja on numero 8 Harmis Frido. Voittoaika 17.0. Tulojärjestys lähtö 1, 8, 5, 7, 8, 5, 7, Hornings, Földenimo. Täältä saapuu seremonioihin pikkuhiljaa Harmis Frido ja Markku Nieminen. Lähditte tuosta kasiradalta liikkeelle, mutta ei pakkaakaan, kun olitte jo johtavan selässä.
kyllä vähän omin sanoin kiihdytyksestä. No se meni kyllä ihan hyvin, että tämäkin lähti hyvin ja pekalti selvästi kovempaa, mutta mehän saatiin loistopaikka sen takana sitten. Sitten teit ratkaisun siinä puolivälissä matkaa suunnilleen vähän puolivälin jälkeen ja käänsit toiselle ikään kuin kuoleman paikalle. Mistä tämä ajatus lähti, että juuri siinä kohtaa pitää alkaa jo kirimään? No tietysti me vähän härkettiinkin ulos siitä, mutta se oli ihan hyvä, koska ei tämä varmaan riitä vielä vauhti noille hevosille, mutta kyllä se sitten kumminkin kohtuu hyvää vauhtia, piti tuon 2000 ja pystyi vielä voittamaan. Harmis Frido on suorittanut opetuslähön jo tuossa toukokuussa ja ehtinyt kilpailla yhden virallisen kisankin ennen tätä karsintakilpailua. Mikä tästä tekee niin kehittyneen hevosen, että se nyt jo on valmis kilpailemaan ja voittamaankin näitä lähtöjä? No tämä on hieno hevonen, tämä on erittäin hyvä sukunen hevonen ja komea hevonen. Että vielä tämä on tietysti vähän semmoista hapuilua se kilpailuminen, mutta kaiken kaikkiaan niin kyllä se aika hyvin tänään jo suoritti. Ihan varmasti paljon onnea voittajille. Kiitos. Ja siellä voittajaa onnittelemassa ja palkintoja luovuttamassa ulhosta Seppo Rantaruona. Ja sitten siellä seremoniapaikalla jatkuvat seremoniat. Ja Montte-ohjastajat vastaan ravinuorten haasteottelu. Ja jo kolmannen kerran peräjälkeen ravinuoret veivät tämän haasteottelun. 51-29 olivat lukemat. Ja siellä Montte-ohjastaja ravinuoria seremoniapaikalla palkintoja ovat jakamassa Suomen Montte-ohjastajan nuorisovastaava Marinka Massa ja Vermon nuorisovastaava Pia Jaatinen. Fintako on lahjoittanut jokaiselle lähtöön osallistuville hevoselle ja ponille tuotepalkinnon. Montte-yhdistys lahjoittaa ruusukkeet kaikille osallistujille. Ja voitteen joukkue saa kiertopalkinnon. Onneksi olkoon ravinuoret haasteottelun voitosta. Montte-ohjastajien ja ravinuorten välinen haastekilpailu ratkaistiin tänään pelkästään ponilähden voimin ilmeisesti hevospulan vuoksi, mutta ei se yhtään vähäinen voiton arvoa. Janniina Helenius edusti ravinuoria ja otti tosiaan voiton tässä ponilähdössä. Kerro vähän, millainen sun oma ponitausta on? No, meillä on 5 ponia itsellä, siellä on 3 raviponia ja niitä nyt on tullut aika kauan ajeltua. Entä sitten tämä hevospuoli, olet ilmeisesti Montte-urheiluunkin jo ehtinyt tutustua. Onko monta starttia jo hevosilla päässyt ajamaan? No Montea joku 1 Porvoon raveissa ja sitten on muutama kärrylähtö sen verran. Entä sitten tulevaisuudessa, onko tarkoitus siirtyä hän kokonaan isompiin ravureihin? Tarkoitus olisi, mutta aika näyttää. Sitä odotellessa ei muuta kuin oikein paljon onnea vielä tästä hienosta voitosta. Kiitos paljon. Kaksi minuuttia esittelyyn lähtö 2. Lähi-Tapiolan hevosenomistajapokaali karsinta. Tässä tototulos lähtö 1 voittaja kerroin 13.49. Siellä kertoimet 1.79, 1.10 ja 1.28. Kaksari 6.42, vaihto 11 612 euroa. Toto resultat loppö et vinerots tretton förti niu spelpoplats et sjutti niu et tio ket tjugotta. Tvilling otset 6.42, omsetningi 11 612 euro.
esittelyyn 1 minuutti. Ja Harmis Frido oli siis voittajana. Omistaa AKS-talli, Markku Nieminen ohjasti ja valmentaa, kasvattaja Trading Steiner Oy. 17.0 oli voittoaika. Onneksi olkoon vielä kerran. Nyt esittelyyn lähitapiola, hevosenomistaja pokaali karsinta. Ryhmä jo 2-vuotiaat Suomessa syntyneet lämminveriset 2100 metriä. Poissa 8 Sats Ascroft ja 9 Satopec Hoss. Loppe Tvo, linja Loppe för Tvo, Riga, Finland för Varm Blood på 2100 meter, Strykna 8 och Niu. Toinen karsinta esittäytyy. Lähtöön 5 minuuttia, Femminuutter. Hetkisen kuluttua etusuoralla harjoituslähtö. Tulokset, lähtö 1 voittaja, 8 Harmis Frido, 17.0. Toinen 5 Express Duo, 17.1. Kolmas 7 Enni Duo, 17.8. Neljäs 3 Moon Cake, 18.4. Viides 1 Raven Dell, 21.6. Kuudes 4 Arctic Holiday, 24.0. Kuusi Jonesi, hylätty pitkä laukka. Väliät 17.5, 20, 16 ja 13. Resultaat loppe, et loppet, vaan saa nämä ottaa. Harmis Frido, Shutton No. Tuo FM Express Duo, Shutton Een. Trea Shu, Enni Duo, Shutton Otta. Fyra tre muu keikke, Arton fyra. Harjoituslähtö. Toto 5 peli käynnistyy lähdöstä 4. Mediat ovat varmansa valinneet. Hevosurheilu Fintoto ja Toto-lehti rastaavat varmaksi neloskohteen Dominic Duon. 7 oikein aloittaa rivin varmalla, eli ykköskohteen Outlaw Pete on heidän piikkinsä. Ihravit jammailee espoolaisittain bluesin tahtiin, eli varma ehdokas on kolmoskohteen West Wind Blues. Vermon käsiohjelman varma on päätöskohteen William Stepp. Ja Toto 5 peliin kuulemme vihjeitä tämän toisen lähdön seremonian jälkeen, eli tuolla seuraavalla verryttelyajalla kuuntelemme sitten vihjeitä vielä Toto Vitoseen. 3 minuuttia starttiin, 3 minuutter. Totomaatin lunastusjuhlat jatkuivat viikko sitten Porissa. 3 tähden kanunakierrokselta harjattiin yli 6000 euron Toto 7 lunastus. Viime viikon
maanantaina Kuopiosta taituroitiin 36 euron nippurivillä yli 4300 euron T5-tili. Vertaile ja valitse paras, valitse Totomaatti. 2 minuuttia, lähdön 2 starttiin, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 2, Lähi-Tapiola, hevosenomistaja Pokali Karsinta. Poissa 8 ja 9, lähtö auto liikkeellä. Loppuun 2, Strykna Otta, Ok Niju, Start Pileni Röyrälläsen. Ja toisen lähdön starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Arctic Excellence hyvin liikkeelle, hakee kärkipaikkaa, mutta laukkaa. Näin 1 Huambo perii kärkipaikan sen taakse. 4 Goldi Laukko. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Erävyrytmisä on löytänyt myös numero 2 Arctic Excellence. Se tulee toista rataa ensimmäisenä neljännen parin kohdalla. Kolmannessa sisällä on 3 Emmet of My Soul. 4 sisällä 7 Demi de Lue. Kaarteeseen laukkaa pahoin 5 Demolition Petso. Sitten on rakoa numeroon 6 Saturnus Dell. Takasuora mennään ja avauspuolikas ravataan aikaan 17,5 ja kärkipaikalla jatkaa numero 1 Huambo. 1,5 kierrosta matkaa maaliin toisessa lähdössä. Lähi-Tapiola hevosenomistaja Pokalin toisessa karsinnassa ja tälläkin kertaa luonnollisesti 2-vuotiaat radalla. Johtavan takana 4 Goldi Laukko, 3 sisällä 3 Emmet of My Soul, 4 sisällä 7 Demi de Velue ja sitten rakoa numeroon 6 Saturnus Dell. Ja tästä rakoa numero on 2 Arctic Excellence, joka on laukannut uudemman kerran. On 1200 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa 1 Huambo. Sen takana edelleen 4 Goldi Laukko ja etusuoraan tullaan. 1000 metrin väliajaksi saadaan toisessa karsinnassa 21,0. Maltillista menty toinen puolikas 24 vauhtinen. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 Emmet of My Soul on kolmantena sisärataa pitkin, sen takana 7 Demi de Velue, ja sitten rakoa numero 6 Saturnus Dell, jonka rinnalle kääntää 2 Arctic Excellence. Tätä kaksikkoa tavoittaa 5 Demolition Petso. 800 metriä on matkaa maaliin ja 1 Huambo on johtanut koko matkan. 4 Goldi Laukko pysyy sen vauhdissa mukana, sitten on runsaat 10 metriä rakoa numero 3 Emmet of My Soul, jonka rinnalla on kääntänyt 7 Demi de Velue ja jälleen rakoa numero 2 Arctic Excellence. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 1 Huampo jatkaa kärkipaikalla, 3,5 19,5. Huampo johtaa 10 metrillä numero 4 Goldi Laukko, jonka rinnalla on edennyt 7 Demi de Velue. Viimeiset 500 metriä käynnistyy.
Kärjessä jatkaa numero 1 Huambo. Aivan sen tuntumaan ovat edenneet 4 Goldi Laukko, 7 Demi Develu ja sitten ne 340 metriä rakoa numero 3 Emmet of My Soul. Ja kärki on kaartumassa loppusuoralle runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa numero 1 Huambo. Sai vetää matkalla maltillista, mutta nyt tullaan hyvää vauhtia. Kakkoseksi 7 Demi Develu on 100 metriä matkaa maaliin ja 1 Huambo on ylivoimainen toiseen karsintaan. 7 Demi Develu on kakkonen, kolmantena 4 Goldi Laukko, 1 Huambo. Viimeiset 500 metriä 15.0, siis 15.0. Seremonioiden jälkeen ja lähden uusina jälkeen kuuntelemme vihjeitä Toto 5 peliin. Verryttelyaikaa noin 10 minuuttia. Kolmas lähtö on ohjelman mukainen ja esittelyn jälkeen mahdollisuus kolmannessakin lähdössä autolähtöharjoitukseen. Lähdön 2 Lähi-Tapiola, hevosenomistaja pokaalin toisen karsinnan voittaja 1 Huambo 19.0. Toisen hevosenomistajapokaalin karsintalähdön voittaja oli Huambo ja Esa Holopainen täällä kärryillä. Tuo näytti aika helpolta. Oliko se näin? No kyllä se tänään oli helppoa, kun tuo Pekan hevonen laukkasi, niin ei sen jäljestä ollut kyllä mitään hätä. Oliko tuo keulapaikka alusta asti toiveena? No ei se ollut, kyllä mä olisin Pekan päästänyt eteen ja olin jo vähän suunnitellutkin sille, että annan Pekan mennä keulaan. Että otinkin heti vähän kiinni sinne, mutta Pekalla sitten haparoi ja laukkasi siitä, niin ei kyllä mä sitten päätin ajaa keulasta. Missä vaiheessa sinulle valkeni, että tämä on näin ylivoimainen tähän lähtöönsä tämä varsa? No kyllä se tuolla takasuoralla tuntui, että halus mennä tosi paineessa oli tänään, että tänään oli voitto kyllä helppo. Tämä Huompokaan ei ole ensikertalaisia näissä ihan virallisissakaan ravikilpailuissa, vaikka vasta 2-vuotias tietysti onkin, niin kuin muutkin kisaosallistujat. Oletko sinä huomannut tässä muutaman startin kuluessa jonkinlaisia kehittymisen merkkejä vielä eteenpäin? Olen tässä huomannut, että tämä on erittäin hieno hevonen ja komia hevonen muutenkin. Ja kyllä tästä on huomannut, että tämä kehittyy joka tartissa eteenpäin. Sitten ei muuta kuin tuuria finaaliin ja kovasti onnea tästä voitosta. Kiitos. Tulojärjestys totalisaattorissa 1-7-4. Etten syy fyyrä onings följdeni mål. Ja siellä Tapiolan hevosenomistaja pokaali palkintoa luovuttamassa ulhosta Seppo Rantaruona. Tapiola on lahjoittanut voittajahevoselle loimen ja Suomen hevosenomistajan keskusliitto hevosten hevosenomistajalle pokaali. 1-7-4 tulojärjestys.
Toto-tulos, lähtö 2, voittajakerroin 6.38, sijakertoimet 3.04, 2.08 ja 3.39. Kaksari 15.86, vaihto 13.800. Toto-resultaat loppuivat Tuo Vinerots, Sextretti Ottas, Pepo Plats, 3.04, 2.08 ja 3.39. Tvilling otsette 15.86, omsetning 13.800 euro. Lähitapiola hevosenomistaja pokaalin toisen karsinnan voittaja oli siis yksi Huonpajalla 19.0. Omistaa Ponderosa Talli, Esa Holopainen ohjasti, Jyri Hellevuo valmentaa, kasvattaja Harjun Talli. Molemmista karsintalähdöistä selviää kuusi parasta lauantaina 17.11. ajettavaan finaaliin ja loppukilpailun ykköspalkintoon 10 000 euroa. Toto Vitonen alkaa lähdöstä 4. Nyt kuuntelemme vihjeitä Toto 5 peliin. Tervetuloa Vesa Rantasen Vermon tämän sunnuntain Toto 5, päivän duo ja troikka vihjeiden pari. Minun nimeni on Osmo Rahikainen ja johdattelen teidät Vesan vihjeiden syövereihin. Tämän sunnuntaiseen Toto 5 vihjeeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen ykkösevoseksi numeron 9 Outlaw Pete, kakkoskohteeseen numeron 12 Jasso, kolmoskohteeseen numeron 5 West Wind Blues, neloskohteeseen numeron 5 Dominic Duo ja päätöskohteeseen numeron 7 William Stepp. Toto 5 pelin avauskohteen Vesan suosikkina starttaa numero 9 Outlaw Pete. Viimeksi Seinäjoelle kasvattajakrunnun finaalisori matkasi viidennessä sisällä ja tuli tasaisesti perille. Lähtö on nyt sopivampi ja Pekka Korven ajokki taistelee tiukasti voitosta. Tasaisen toisen Toto 5 kohteen Vesan ykköshevonen on numero 12 Jasso. Viimeksi Teivo Sauri juoksi ensimmäisen karteen laukkaisen jälkeen kolmannessa viidennessä ulkona, hyökkäsi päätöspuolikkaan alussa ja kiri hyvin. Arto Hammarin ajokki kilpailee hyvässä kunnossa ja nousee voittotaistoon. Kolmannessa Toto 5 kohteessa numero 5 West Wind Blues kipuaa Vesan rankingin kärkipaikalle. Se avasi viimeksi Teivossa keulaan, veti matkalla sitten tasaista vauhtia ja hallitsi varmasti maaliin asti. Mikäli kaikki on kunnossa, taistelee West Wind Blues tässä tehtävässä tiukasti ykkösrahoista. Reilut 100 metriä matkaa maaliin, kun 3 West Wind Blues johtaa. Kolmatta jatkaa 11, Diesel Line sitkeästi ja nousee nyt toiseksi maaliin ensimmäisenä 3 West Wind Blues. Neljännessä Toto 5 kohteessa rankingin kärkipaikalle kipua numero 5 Dominic Duo. Viimeksi Seinäjoella 3-vuotiaiden Noriden Ruudian kasvatajakurinen finaalissa se juoksi kuudennessa sisällä ja tuli tasaisesti perille. Kovissa ikälökkolähdöissä kilpailut Hannu-Pekka Korun ajokki kohtaa nyt selkeästi sopivamman vastuksen. Hevosen kyvyt riittävät taatusti taistelemaan voitosta. Sunnuntaan Toto 5 systeemien tukipilariksi Vesa valitsee päätöskohteesta numero 7 William Stepp. Viimeksi Teivossa runo nousi toiselta sisältä päätössä tasalta toiselle radalle ja puristi kakkoseksi asanteen jälkeen. Hyvää jälkeä viime starteessa tehnyt Harri Koivusen ajokki kohtaa sopivan vastuksen ja pystyy ottamaan kauden avausvoittonsa. 3 William Stepp johtavan takana ja jatkaa pussissa ulkopuolellaan 12 King Valley, jonka rinnalla kolmannella 2 Golda Ivory, aivan ulkoa vielä 11 McDuff, mutta ei ehdi. 4 Asante, 3 William Stepp, maalissa ensimmäisenä 4 Asante. Tämä sunnuntaiseen Toto 5 vihjeeseen Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen molempiin systeemiin numerot 9 Outlaw Pete ja 8 Arnis Fire. Suurempaan lisäksi numerot 2 Ylva Viikin ja 4 Dacapo Laukko. Numero 8 Arnis Fire jää Porissa toiselle ilman vetoapua ensimmäisellä takasuoralla ja punnarsi asiallisesti perille. Myös Mika Forssin ajokki on nykyvyydessä tässä yksi suosikeista. Toiseen Toto 5 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 12 Jasso, 6 Susan Prinssi ja 8 Viippo. Suurempaan lisäksi numerot 1 Ato ja 10 Via Tom. Numero 6 Susan Prinssi laukkasi viimeksi keulasta mahdollisen kärkisijan 250 metriä ennen maalia. Kari Rosimon ajokki on epävarma, mutta kyvykäs menijä ja ravilla mahdollinen menestyjä.
Numero 8 Viippo laukkasi Vorsassa johtava rinnalta etusuoralla. Raville selvittyä Tamma juoksi pääosin toista rataa ilman vetoapua ja punnersi asiallisesti perille. Parimoillisen ajokin on tehnyt mukavia esityksiä ja kamppailee kärkisijoista. Kolmanteen Toto 5 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 5 West Wind Blues, 9 Golda Most ja 3 Sympathetic Sound. Suurempaan lisäksi numerot 2 Norra Savits ja 7 Super Diesel. Numero 9 Golda Most aloitti viimeksi kolmannessa ulkona, jäi ilman vetoapua toisessa karteessa ja puristi hyvin perille. Harri Koivusen ajokin on kyvykäs aloittelija ja pystyy taistelemaan kärkisijoista. Paikan parhaasta A-ryhmästä saa myös numero 3 Sympathetic Sound. Se hyökkäsi viime startissaan Forssassa kolmannesta ulkoa viimeisellä takasuoralla ja kiri niukkaan voittoon. Arto Hamarin ajokki saa hyvän juoksun eikä menestys saa suoraan tauoltakaan suuremmin yllättää. Neljänteen Toto 5 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 5 Dominic Duo, 9 Husso Chick ja 11 Gerald Camery. Suurempaan lisäksi numerot 12 Let Me Dream ja 10 Plumbers Express. Numero 9 Husso Chick hyökkäsi jokimalla toisesta ulkoa loppusuoran alussa ja lopetti asiallisesti. Mikäli kaikki on kunnossa, kamppailee Husso Chick tässä ravilla kärkisijoista. Pienempään systeemiin mukaan vielä numero 11 Gerald Camery. Se tuli viimeksi Turussa asiallisesti perille neljännestä sisältä. Mika Forssin ajokki kilpailee nousukunnossa ja pystyy juoksun onnistuessa kirimään mukaan Toto taistoon. Toto vitosen päätöskohteeseen varmaksi numero 7 William Stepp. Sunnuntain päivän duo ajetaan lähdöissä 7 ja 8. Vesa Rantanen laittaa avauskohteeseen numerot 5 Dominic Duo, 9 Husso Chick, 11 Gerald Camery, 12 Let Me Dream ja 10 Plumbers Express. Päivän duon toiseen osalähtöön varmaksi numero 7 William Steppe, 5 yhdistelmää 2 europanoksella tekee 10 €. Troikka ajetaan lähdössä 9. Ravit päättävässä troikka lähdössä Vesan luottamuksen saa numero 7 Seeing Stars. Tauolta paluu startissaan Forssassa Tama prässäsi alun johtavaa ja pudotti ensimmäisen takasuoran alussa toiselle sisälle, minne jäi lopussa bussiin. Mika Forssin ajokki menee vielä eteenpäin saatuaan startin alle ja Vesa uskoo sen olevan tässä ilman epäonnea lähellä voittoa. Troikka vihjeeseen yksin yläriville eli voittajaksi numero 7 Seeing Star. Toiselle ja kolmannelle riville numerot 1 Supreme Class, 2 Mill Stinger, 3 La Bruja, 10 Global Option ja 11 Fantastic Full Hand. 20 riviä euron panoksella tekee 20 €. Minuutti esittelyyn lähtö 3 valmistautuu. En minuutti defilering loppe 3. Loppe 3 förbereda sig för defilering. Ja välittömästi esittelyn jälkeen harjoitus lähtö etusuoralla. Päivitettyä kengitystietoa TV-vastaanottimissa tällä hetkellä. Kolmas lähtöryhmä on jo lämyverisille 2100 metriä lähtöohjelman mukainen ja esittäytyy. Loppee treilini, loppee for warm blood, but what is the 100 meter, choose program, elect. Lähtöön 5 minuuttia, hetkisen kuluttua harjoituslähtö etusuoralla. Tulokset lähtö 2, voittaja 1, Huambo 19.0. Toinen 7, Demi de Velouve 19.8. Kolmas 4, Goldilaukka.
Jarkko 19.8. 4.3. Emet of My Soul 21.3. 5.2. Arctic Excellence 21.4. 6.6. Saturnus Dell 21.6. 7.5. Demolition Petso 22.4. Väliöt 17.5.21, 19.5 ja 15. Resultat loppuu, tuo lopetuvan sanomme, että Huambo nitto on 0. Tuo asuu Demi de Veluve nitto on 8. Treja fyra Goldi Laukko nitto on 8. Ok fyra tre Emet of My Soul 21.3. Lähdöharjoitus. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia. Neljännestä lähdöstä alkaa Toto 5 peli. Tässä muutokset Toto 5 lähtöihin. Avauskohde. Poissa 5 Dr. House ja 7 Tiger Lake. Ohjastajan vaihdos toiseen Toto 5 kohteeseen. 3 Mikkeri Veera. Ohjastaja Esa Holopainen. Seitsemäs lähtö, 4.5 kohde, Duon avaus, poissa 9 Huso Chikke, ohjastajan vaihdos 2 Jedidia, ohjastaa Henry M. Bolström. Tässä muutokset Toto 5 kohteisiin. Ja kerrotaan, että viimeinen verryttelyaika tänään lähdön 6 jälkeen. Starttiin 2 minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. 15. 3. Lähtö liikkeellä. Loppe 3 start Pileni Rörelsen. Kolmannen lähdön starttiin runsaat 100 metriä.
Lähtö hyväksytään 4 Kallela Lojaltti hyvin liikkeelle, hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Sen rinnalla 5 Liquid Split, 3.8 Made by May, 3 rinnan mennään ensimmäiseen karteeseen. 12 Record Cocktail on keskeyttänyt. Ja kärkipaikalla 4 Kallela Lojaltti sen taakse, 5 Liquid Split, 14 rata ensimmäisenä, 8 Made by May. 2 Kallella Divan, 3 sisällä, toisessa ulkona 6 Classic Photo Maiden, 4 sisällä 1 Tesoro, 3 ulkona 3 Wild Honey, takasuoraan mennään ja kärki 2-kolle avauspuolikassa 15.0. 3 lähdössä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin, 4 ulkona 10 Don Joiner, sisärataa 5.9 Koinette, viimeisessä sisällä ravaa 7 Vancouver. Ollaan takakarteessa 1350 metriä matkaa maaliin ja viimeisessä ulkona 11 Pine Hills Star. Kärkipaikalla jatkaa 4 Kallela Lojalti, takanaan 5 Liquid Split, 8 Made by May ravaa tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä, 6 Classic Photo Made toisessa parissa ulkona ja kaarrutaan etusuoralle. Kärkipaikalla jatkaa 4 Kallela Lojalti ja sille 1000 metriä aikaan 17.0. Kolmannelle oli kääntänyt kiriin 3 Wild Honey, mutta se laukkasi ja putosi porukan hännille. Viimeinen kierros käynnistyy. 3 ulkona 1 Tesoro, 4 ulkona 10 Don Joyner, 5 ulkona 11 Pine Hills Star. Tallikaaren matkaa maaliin on 8,5 metriä. Kolmannessa sisällä 2 Kallela Diva, 4 sisällä 9 Koinette ja 5 sisällä 7 Vancouver. Nyt kolmatta eteenpäin 1 Tesoro, kun toisella väsyy 8 Vancouver. Sen taakse jää pussiin 6 Classic Photo Made. Tämäkin otuu nyt aivan takajoukkoihin. Kärjessä jatkaa 4 Kallela Lojalti, takanaan 5 Liquid Split. Tämä rinnalla toista rata ensimmäisenä 1 Tesoro. Kolmas puolikas ja se ravataan aikaan 20.0. Ollaan valmiita lähtemään viimeiselle 500 metrillä. 1 Tesoro on edennyt johtavan numeron 4 Kallela Lojalti tuntumaan. Sitten sisärataa 5 Liquid Split, rinnallaan 10 Don Joyner. 3 sisällä 2 Kallela Diva. 3 ulkona 9 Koinette on 3,5 metriä matkaa maaliin ja 4 Kallela Lojalti alkaa tehdä eroa muihin. 1 Tesoro tulee toista rataan, se sisäpuolelta puikkaa 10 Don Joyner ja se puikkaa kakkoseksi ja lähtee tavoittamaan johtohevosta, joka kartuu jo loppusuoralle. 4 Kallela Lojalti johtaa, aivan sen tuntumassa tulee hyvin 10 Don Joyner, kolmantena on 1 Tesoro 100 metriä matkaa maaliin ja koko matkan johtanut 4 Kallela Lojalti pitää tuon ykkösasemansa helppoon tyyliin. 10 Don Joyner on kakkonen, kolmannesta on tiukempaa, kolmanneksi 1 Tesoro, ykkönen on 4 Kallela Lojalti. Viimeiset 500 metriä 17.5, siis Femmenra Schutton Femme. Neljäs lähtö, ensimmäinen Toto 5 kohde esittäytyy 8 minuutin kuluttua. Loppe Führer First, Toto Femme, Loppe De Fiderer om 8 minuutter. Poissa 5 ja 7, Strykna Femme och 7. Lähdön 3 voittaja, 4 Kallela Lojalti, 18.0. Tässä esittäytyy voittaja 4 Kallela Lojalti, hevosen omistaja ja kasvattaja Hannu Nivola. Antti Serkamo valmentaa Harri Koivunen ohjasti. Onneksi olkoon Kallela Lojalti. Voittoaika 18.0.
Tulojärjestys totalisaattorissa lähtö 3.41. Fyra tiu ette ordningsföljden i mål. Muista, Toto Vitonen alkaa seuraavasta neljännestä lähdöstä. Neljäs lähtö, ensimmäinen Toto 5 kohde esittäytyy 3 minuutin kuluttua. Tänään on ilmainen sisäänpääsy ravintola Raviiniin. Ravipuffeessa tarjolla riistakäristystä peruna muhennoksella ja haudutetuilla uunijuureksilla sekä salaattia. Buffan hinta 14 €. Buffet on tarjolla kello 19.30 saakka. Runsas 2 minuuttia lähdön 4 esittelyyn. Hevoset valmistautuvat. Tässä 3. lähdön tototulos, voittaja kerroin 4.68. Sijakertoimet 2.02, 1.54 ja 10.12. Kaksari 9.17, vaihto 17 014 €. Toto resultat loppe 3 vinnerots 4 60 8 spelpoplats 202 et 54 och 10,12. Tvillingotset 9 17 omsättning 17 014 €. Minuutti, lähdön 4, Toto 5 pelin avauskohteen esittelyyn. Vaihto lähentelee 75 000 €.
päivitettyä kengitystietoa tällä hetkellä TV-vastaanottimissa. Toto 5 lähtöihin. Lähtö 4, ryhmä on jo lämminveriselle, 2100 metriä, Toto 5 avauskohde, poissa 5 Dr. House ja 7 Tiger Lake. Loppe fyra första Toto 5 loppet, linje loppe för varmblod på 2100 meter, strykna 5 och 7. Neljäs esittely. Lähtöön 5 minuuttia, 5 minuuttia. Vielä on 5 minuuttia, joka osallistuu tämän sunnuntai-illan Vermon V. Toto Vitosen. Ja vielä näiden viimeisten minuuttien aikana kertoillaan tällä samaan aikaan näitä viime hetken tallikommentteja nimenomaan tätä Toto 5-peliä ajatellen. Tässä ensimmäisessä kohteessa, eli neljännessä lähdössä, numero 4, kiihdyttää matkaan Dagapo-Laukko. Ilkka Korpi kertoi, että Tamma ei kuitenkaan ollut lämmityksessä mitenkään parhaimmillaan. Ravikin oli pikkasen hukassa starttiin. Sille laitetaan nyt sitten lisää painoa jalkoihin ja toivotaan, että oikea askella ei rupeisi sitten tyylikkäästi sen myötä sujumaan. Mutta hieman on arvoitus, eikä luultavasti tänään ole parhaimmillaan. Numero 8 Arnis Fire oli viime startissaan kuolemanpaikka juoksun vuorossa, mutta nujersi siitä kyllä keulahevosen sittemmin. Muutama muu meni toiselta puolelta ohitse, mutta teki oikein rehdi esityksen raskaasta reissusta huolimatta. Tästä kasiradasta huolimatta Mika Forssis ei katsonut, että Ruuna olisi mitenkään täysin ulkona peleistä. On suht vahva menijä, mutta ei kuitenkaan toista lähtenyt aivan revittelemäänkään hevosen mahdollisuuksilla. Selkäjuoksua toivottaisiin, vaikka se kuolemanpaikkakaan ei ihan kauhistus ole. Mutta selkäjuoksulla saattaisi olla paremmat mahdollisuudet sitten sinne ihan kärkeen tuosta huonosta lähtöpaikasta huolimatta. Numero 9 Outlaw Pete on ollut oikein hyvässä kunnossa Pekka Korven mukaan. Viime startinsa se juoksi tosi kovassa ikäluokkakilpailussa. Tänään on takarivi, vaikka lähtö on hieman helpompi, niin paikka puolestaan voisi olla parempikin. Outlaw Pete avaisi ihan mukavasti eturivistä, mutta nyt ei auta kuin takarivin paikalta lähteä matkaan. Ihan kauhistus sekään ei Pekka Korvelle kuitenkaan ollut. Kolme joukkoon, jos hevonen yltää, niin valmentaja lupasi olla tyytyväinen. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia. Ja lämmityksessä Outlaw Pete oli ihan ok, ei ehkä parhaimmillaan, mutta ei mitään maata mullistavaa. Toinen Toto 5 kohde, eli lähtö 5, siitä Ilkka Korven kommentti tuosta Vieskerillistä. Korpi ajeli hevosella hiljaisen lämmityksen. Hevonen oli ihan mukavan, rauhallisen oloinen ja suht ravivarmankin tuntuinen. Ilkka Korpi on kuitenkin ensimmäistä kertaa rattailla, eli ihan kovin syväluotava analyysiä mies ei tästä Tammasta osannut tehdä. Tänään pitkästä aikaa Tamma juoksee kengät jalassa, mutta Korpi sanoi, että tuskin on ihan yksiselitteisesti huono asia tälle hevoselle. Mutta sittenpä sen lähdön jälkeen näkee, kuinka tämä kengät jalassa juokseminen sitten tänään näkyy tai näkyy ollenkaan. Ja numero 12 Jasso on oikein lahjakas menijä, mutta ohjastaja Arto Hammar kertoi, että hevonen on 5 ikävuodesta huolimatta aika varsamainen, keskittymisongelmia on ja siitä saattaa myös laukka yllättää siitä syystä.
kapasiteetti riittää kyllä ehdottomasti tämän lähdön voittoon, vaikka tuolta pakilta käsin, mutta eri asia on sitten, ottaako sitä hevonesta kapasiteettia kuinka paljon käyttöön. 2 minuuttia, 2 minuuttia. Ja sitten vielä tuosta Toto 5 pelin 3. kohteesta olikin tallella vielä yksi vinkki, eli numero 3 Sympathetic Sound tulee Arto Hammarin valmennuksesta. Hevonen on ollut pitkällä tauolla, sillä on jouduttu hoitamaan jalkoja, ollut kovinkin kipeä ja siitä syystä kovaa ei ole ajettu ennen tätä starttia oikeastaan ollenkaan. Eli Arto Hammar hieman toputteli, että kunto on hieman arvoitus ja varmastikin suht matalalla profiililla lähdetään liikenteeseen. Keulaa, vaikka hevonen pääsisikin tuosta kolmoskaistalta, niin luultavasti sieltä ei haluta ajaa, koska nimenomaan nättiä selkäreissua olisi tarkoitus tänään hakea näin tauon päätteeksi. Tuloksia lähdöstä 3 voittoa, 4 Kalella Loyalty 18-0, 2. 10 Don Joyner 18-2, 3. 1 Tesoro 18-5. 4.11 Pine Hill Star 18.5, 5.9 Coinette 18.8, 6.2 Kallela Diva 18.8, 7.7 Vancouver 18.9, 8.6 Classic Photo Made 19.6, 9.5 Liquidity Split 19.7, 10.3 Wild Honey 19.8, 11.8 Made by May 20.7, 12 Record Cocktail keskeytti, väliajat 15, 17, 20 ja 17.5. Starttiin nyt 1 minuutti, 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 4, ensimmäinen Toto 5 kohde, poissa 5 ja 7 lähtöauto liikkeellä. Loppe Fyra Första, Toto 5 Loppe, Testrykna 5 och Sju, startbilen i rörelsen. Neljännen lähdön Toto 5 pelin avauksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 6 Unique Ajous havittelemaan kärkipaikkaa, mutta 2 Ylva Viking puolustaa johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 6 Unique Ajo tulee toista rataa ensimmäisenä, 2. 8 Arnish Fire kiertää karteessa 3. Toisessa ulkona 4 Dacapo Laukko, kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Kärkipaikalla 2 Ylva Viking, nyt kiertää sen rinnalle 8 Arnish Fire, ollaan ensimmäistä kertaa takasuoralle Arnish Fire kyselemään kärkipaikkaa. Tuohon avauspuolikas mennään 12.5 ja kärkipaikka vaihtuu 8 Arnish Fire kärkeen. 2 Ylva Viking seuraa johtavaa toista rataa ensimmäisenä 6 Unique IO, toisessa ulkona 4 Dacapo Laukko. Ollaan takakarteessa 1300 metriä matkaa maaliin. Dacapo Laukko on kääntänyt 4. sisälle. 3. sisällä on 1 My Magical. Ollaan kartumassa etusuoralle. Toisessa parissa ulkona 3 Bella Speed, 3. ulkona 9 Outlaw Pete.
Etusuorana tullaan ja tullaan numero 8 Arnis Fire johtaisi sen takana 2 Ylva Viking ja 1000 metrin väliajaksi 15.5. Kelpo väliaika toinen puolikas 19 lähdetään viimeiselle kierrokselle. Neljännessä ulkona ravaa numero 10 Friendly Chap. Sisarataan siis neljäntenä 4 Dacapo Laukko. Viidentenä 12 Goofy Sunrise, se nostaa nyt toiselle radalle ja porukan päättää 11 Pacemaker Peak. Kolmatta kiertämään 3 Bella Speed toisesta parista ulkona. Se saa kirissä peräänsä numero 9 Outlaw Pete, joka on Toto Vitosen pelisuosikki. Kolmannelle ovat kääntäneet myös 10 Friendly Chap ja 11 Pacemaker Peak. Viimeistä kertaa takasuoraan ja 8 Arnis Fire jatkaa kärkipaikalla sen nimiin. Kolmannen puolikkaan väliajaksi saadaan 19.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrillä 3 Bella Speed on johtava rinnalla. Tätä kiertää 3.9 Outlaw Pete. Loppukarteessa mennään ja 8 Arnis Fire johtaa, kun on 400 metriä matkaa maaliin. 9 Outlaw Pete on ulkona hyvässä kirissä. Etenee nyt aivan johtavan tuntumaan. Kolmantena on 3 Bella Speed. Kärki on kaartumassa etusuoralle. Kärjessä jatkaa 8 Arnis Fire sitä haastamaan 9 Outlaw Pete. Näin kakkos- ja ykkössuosikki rintarinnan loppusuoralle. 8 Arnis Fire haki ensimmäisellä takasuoralla johtopaikan ja pitkää kirjaa tekee 9 Outlaw Pete ja se haastaa, mutta 8 Arnis Fire kontraa 9 Outlaw Pete on kakkosena ja kaukaa takaa kiri kolmanneksi 11 Pacemaker Peak 8 Arnis Fire. Viimeiset 500 metriä. Sista 5. Viides lähtö esittäytyy 8 minuutin kuluttua. Siinä ohjastajavaihdos 3 Mikkeri Veera ohjastaa Esa Holopainen. Femte Loppe Teddy Filerar on 8 minuuttia. Tjös Vensveren Ringnumetri ja Mikkerin Veera Tjösa Vesa Holopainen. Resultat loppe tre loppet vaan sanomme fyra kallella lojalti Arton 0. Tuo tiu Don Joiner Arton 2. Treja et tesoro Arton 5. Fyra elva Pine Hill Star Arton 5. Femma niukoinet Arton 8 okseksa tuo kallella diva Arton 8. Lähdön 4 ensimmäisen Toto 5 kohteen voittaja, 8 Arnis Fire, voittoaika 16.7. Tässä esittäytyy Toto 5 pelin avauskohteen voittaja, 8 Arnis Fire. Mario Lindström valmentaa, Mika Fors ohjasti 16.7 voittoaika. Hevosen omistaja Inflammable Group ja Arnis Firein kasvattaja Jukka Aarnio. Etulojärjestys totalisaattorissa lähtö 4, 8, 9, 11. Ottaa Niu Elva, Onings Földenimoon.
Toto tulos lähtö 4 voittaja kerroin 2.47. Sijakertoimet 1.29, 1.31 ja 2.08. Kaksari 3.55, vaihto 13.507 euroa. Toto resultaat loppee 4 vinnarots 247 spevoplats et 29 et 31 208. Tvillingotset 355, omsättning 13.507 euro. 3 minuuttia esittelyyn, lähtö 5. 3 minuuttia till defilering, lopp 5. Tässä tuloksia lähdöstä 4 voittajaa, 8 Arnis Fire, 16.7. Toinen 9 Outlaw Pete, 16.8. Kolmas 11 Pacemaker Peak, 17.2. Neljäs 3 Bella Speed, 17.3. Viides 12 Goofy Sunrise, 17.3. Kuudes 10 Friendly Chap, 17.5. 7.2 Ylva Viking, 17.5. 8.1 My Magical, 17.7. 9.4 Dakappo Laukko, 18.0. 10.6 Unique Ayo, 18.4. Väliät 12.5, 15.5, 19.5 ja 16.5. Esittelyyn 2 minuuttia. 2 minuuttia till defilering. Resultat lopp. Fyra lopetvansa nummer 8 Arnis Fire Arton Shu. Förlåt, Sexton Shu. Tuo New Outlaw Pete, Sexton 8. Treja Elva Pacemaker Pike, Shutton 2. Fyra Tre Bella Speed, Shutton 3. Fematol Goofy Sunrise, Shutton 3. Minuutti esittelyyn. Lähtö 5. Tässä tietoa Toto 5 pelistä vielä ennen esittelyä. Vaihto 93 463 euroa 20 senttiä. Vaihto 93463 ja 20. Jakosumma 60 751 euroa 8 senttiä. Jako 60751 ja 08. 8 Arnis Fire voitti kertoimella 247, poissa 5 ja 7. Kakkosuosikin prosentit 29,31, arvo ensimmäisen lähdön jälkeen 5 euroa 80 senttiä. Nyt esittelyyn lähtö 5, tasoitus on jo kylmäverisille 2100 metriä, ohjastaja vaihdos 3 Mikkerin Veera, ohjastaa Esa Holopainen. Loppe 5, Andra Toto 5 loppet, handicap för kallblod på 2100 meter, Tjösvensförändring nummer 3, Mikkerin Veera, Tjösa Esa Holopainen. Viides esittäytyy.
lähtöön 5 minuuttia. Numero 2 Vieskerilli, Ilkka Korpi esittäytyy hetkisen kuluttua myöhästyneen. Nyt esittäytyy numero 2 Vieskerilli. Tänään on ilmainen sisäänpääsy ravintola Raviiniin. Ravibuffeessa tarjolla ristakäristystä perunamuhennoksella ja haudutetuilla uunijuuriksella sekä salaattia. Buffen hinta 14 euroa. Buffe tarjolla 19.30 saakka. Tervetuloa. Vermossa juhlitaan Troikan 25-vuotista olemassaoloa keskiviikkona. Juhla Troikassa on matkana 3100 metriä ja Voimaliigan ykkössä tavoittelee täysi tupa 16 valjakkoa. 25 000 euron bonus takaa kunnon Troikka-kertoimen. Myös Toto 65 kohteet ovat taattua tavaraa. Viimeksi kuusi oikein tuloksella sai yli 5 tonnia. Muista Vermo keskiviikkona. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia. Päivän duolähtöjen kengitystietoja tällä hetkellä TV-vastaanottimissa. Päivän duohan pelataan lähdöissä 7 ja 8. Ja muistutetaan vielä, että lähdön 6 jälkeen on viimeinen verryttelyaika. Lähdöt 8 ja 9 ilman verryttelyaikoja. 2 minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 5, toinen Toto 5 kohde.
Ohjastajavaihdos 3 Mikkeri Veera, ohjastaa Esa Holopainen. Femte loppette, Andra Toto Fem loppette. Tjös Fens Förändring nummer 3 Mikkeri Veera, tjös av Esa Holopainen. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 4 Simca Tonni sisältä puolustaa johtopaikkaa 1 Ato, johtavan taakse 2 Vieske Rilli, kolmanteen sisälle 3 Mikkerin Veera ja kärkipaikkaa havittelee 4 Simca Tonni. Karteeseen mennessä laukkaa 6 Susan Prinssi se ulkoradoille ja ensimmäisessä karteessa rinta rinnan 1 Ato 4 Simca Tonni. Sitten on hieman rakoa sisärataa pitkin tulee numero 2 Vieske Rilli. Vieskerillin takana 5 Haksa. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takaisin suoraan toista rataa ravaa 3 Mikkerin Veera. Kärissä jatkaa 1 Ato ja avauspuolikas menee Aton tahtiin ja se mennään aikaan 35,0. Nyt kärkipaikka vaihtuu, kun 3 Mikkerin Veera hakee johtopaikan. Ollaan takakaarteessa ja 1400 metriä matkaa maaliin johtavan takana 1 Ato. Sitten toista rataa ensimmäisenä 4 Simca Tonni. Sisärata-arvaa seuraavana 2 Vieske Rilli, 5 Haksa. Sumuseesta kohta tullaan etusuoralle, on 1300 metriä matkaa maaliin ja 3 Mikkerin Veera johtaa, 1 Ato seuraa johtavaa, toista rataa ensimmäisenä 4 Simca Tonni ja etusuoralle tullaan. Toisessa ulkona on 3 Mikkerin Veera ja 1000 metrin väliajaksi saadaan kärjelle, jossa ravaa siis numero 3. Kärjessä ravaa siis numero 3. Siellä on toisessa ulkona 8 viippo on toisessa parissa ulkona. Kolmas ulkona puolestaan 10 Viatoma mennään tallikaarteeseen. 1000 metriä 34,0 on runsaat 800 metriä matkaa maaliin. 3 Mikkerin Veera jatkaa kärkipaikalla takanaan 1 Ato, toista rataa 4 Simca Tonni, toisessa ulkona 8 viippo. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Kärjen rinnalle on puolestaan heittänyt kolmannen kiertoon 12 Jassoa. Se on hyvässä vauhdissa, kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla kärkihevosta prässään 4 Simca Tonni. Kärjessä jatkaa 3 Mikkerin Veera ja kolmannen puolikkaan väliaika kärjelle on 33,5. Ollaan valmiita lähtemään viimeiselle 500 metrille ja kärkeen räväyttää kolmannen kautta 12 Jassoa. Jassoa kärkeen, kun matkaa maaliin on 400 metriä, siis on sitä haastamaan puolestaan 7 Temenne Peikko. Tämä kaksikko alkaa hieman tehdä muihin eroa, kun ollaan loppukaarteessa. Kärjessä 12 Jassoa tekee pitkää hyvää kirjaa. Jassoon rinnalla 7 Temenne Peikko. Ollaan kaartumassa loppusuoralle runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja 12 Jassoa johtaa. Jasso on rinnalla 7 Temen Peikko ja kun kaartutaan loppusuoralle Toto 5 pelin toisessa kohteessa, niin 12 Jassoa jatkaa kärjessä. Hyvässä kirissä on ulkoa kirivä numero 8. Viipo ja viipo nyt kärkeen. 12 Jasso on sisällä kakkosena, sen rinnalla 7 Temen Peikko. Nämä kamppailevat kakkosesta. Kakkoseksi 12 Jasso, ykkönen on 8 viippo. Viimeiset 500 metriä 31,5. Viidennessä lähdössä hylättiin 11 Helavekkuli liikojen laukkojen takia. Viimeinen puolikas siis 31,5, siis 531 Kuudes lähtö esittäytyy ohjelman mukaisena 8 minuutin kuluttua. Loppe 6 defilerar om 8 minuutter, tjös program enligt.
Tämän lähdön voittaa nyt tosiaan Viippo, joka ainakaan viiteen viimeiseen starttiin ei näy ohjasta Ari Moilasta. Onko tämä sinulle ennestään kuinka tuttu hevonen? No ei, kyllä tämä oli ihan eka yritys. Millaisilla tiedoilla lähdit tämän kanssa matkaan? Millaista ohjeistusta tuli valmennustiimiltä? No kyllä valmentaja sanoi, että se on epävarma, mutta että se hevonen on ihan hyvässä kunnossa ja olen nähnyt tämän juoksuja. Että kyllä mä tiesin tämän hevosen silleen, että jos se vaan päästä ravia, niin kyllä mä aika korkealla oltiin. Mitenkä sitten tuo askelain kanssa oli tänään? Miten ravi maistui volttauksineen kaikkineen? No pari otteeseen se vähän törmäsi tuossa ja meinasi laukata, mutta että saatiin sitten toisen taakse, niin se rauhoittui siihen ja ei siinä sitten tuossa lopputohinnassa enää mitään ongelmia ollut. Loppusuoralla tosiaan komeaa menoa ja vieläpä ravilla. Paljon onnea. Kiitos paljon. Esittäytymässä on toisen Toto 5 kohteen voittaja 8 Viippo. Omistajat ja kasvattajat Pirjo ja Jorma Pihlajamäki. Jorma Pihlajamäki valmentaa, Ari Moilanen ohjasti. 32.4 voittoaika. Viippo. Tulojärjestys lähtö 5, totalisaattorissa 8.12.7. Otta 12 shoe awnings för den imorgon. Esittelyyn 3 minuuttia, lähtö 6, esittely 3 minuutin kuluttua. Loppe 6, defilering om 3 minuutter. Ja seuraavasta lähdöstä alkaen lähtöauto kiertää ulkorataa pitkin tuosta sumusta johtuen lähdön aikana hevosten ulkopuolella. Siis lähdön aikana auto kiertää radan ulkoreunaa ja tarkkailee juoksun kulkua. Tämä tiedoksi. Kaksi minuuttia esittelyyn lähtö 6. Tässä Toto tulos lähtö 5, voittaja kerroin 4.65.
Sijakertoimet 1.71, 3.09 ja 2.19. Kaksari 17.98, vaihto 15 114 euroa. Toto resultat loppe fem vinerots 465 spelvoplats etteshutti en 30 niivok 219. Tvillingotset 1798 on se ting 15 114 euro. Minuutti esittelyyn lähtö 6. En minuutti defilering loppe 6. Tuloksia lähdöstä 5 voittaja, 8 viippo, 32-4. Toinen 12 jassoo, 32-0. Kolmas 7 temenpeikko, 32-9. Neljäs 1 ato, 34-1. Viides 9 tyttiina, 33-2. 6-5 Haksa 33-7, 7-3 Mikkeri Veera 34-7, 8-10 Viatom 34-4, 9-4 Simka Tonni 35-7, 10-6 Susan Prinssi 35-0, 11-13 Jaanellikka 34-1, 12-2 Vieskerilli 37-2. 11 Helovekkuli hylättiin liiat laukat. Väliä 35, 34, 33, 5 ja 31, 5. Nyt esittelyyn 6. lähtö. Ryhmä ajo. Lämminveriset 2100 metriä ohjelman mukainen. Loppe 6, tredje toto 5 loppet, linje loppe för varmblod på 2100 meter. Körs program enligt. Ja toto 5. tilanne, kun 8 viippo voitti toisen kohteen, kerroin 4.65, suosikin prosentit 19.57, arvo 9,30 euroa. Lähtöön 5 minuuttia 5 minuutter. Resultat lopp 5 loppet van saunemme 8 viippo 32-4. Tuo tolvi jasso 32-0. Treja sju temen peikko 32-9. Fyra et ato 34-1. Femma niu tyttiina 33-2. Seksa fem haksa 33-7. Och 7-3 Mikkeri Veera 34-7.
lähtöön 3 minuuttia, 3 minuutter. Troikka täyttää 25 vuotta, synttäreitä juhlitaan railakkaasti koko ensi viikon. Bonuksi on jaossa yhteensä 175 000 euroa, eli 25 000 euroa viikon jokaisessa pääravitapahtumassa. Maanantai-juhlatroikka ajetaan Seinäjoella, tiistaina Teivossa, keskiviikkona Vermossa, torstaina Lahdessa, perjantaina Turussa, lauantaina Kouvolassa ja sunnuntaina Forssassa. Lisäksi ravinto voi katsoa ilmaiseksi netissä osoitteessa toto.fi. Nyt troikkaamaan. Ja tiistaina Teivon troikassa, siis tuo 25 000 euron bonuspotti, siellä iskevät yhteen Misto Exclusive, Bogart Nas, Etual Etan ja Multiple Choice. Toto 5-pelin avainhevosina vuoden voitokkain Asante sekä pitkältä takamatkalta starttava Pyrypolun Dum Dum. Karin kabinetissa mielenkiintoiset vieraat 17.30 alkaen. Tervetuloa Teivon ravien pariin. Starttiin nyt 2 minuuttia, 2 minuutter. Ensi lauantaina ratkaistaan tasokas Toto 75 kierros Kouvolassa Kymenlaaksoa, jossa syksyn uudet nousukkaat haastavat takamatkan ikäluokka tähdet Venisin, Quite an Adventurein ja Young Angus Kempin. Kouvolaajon huippumatsissa kohtaavat viime vuoden Kymenlaaksojon sankari Ligurit Spipe, Maxwell Mayday ja Tamil Photo. Toto jakaa jälleen voittoja yli 700 000 euroa ja troikassa on tarjolla ylimääräinen 25 000 bonus. Tule sinäkin Kouvolaan katsomaan upeiden hevosten urheilua, viihtymään ja voittamaan. Ja siellä on pinteleiden kanssa ongelmia numerolla 7 Super Diesel. Odottelemme hetken aikaa. Minuutin kulutus aivan hetkisen kuluttua, kun tilanne on hallinnassa. Lähtöön 1 minuutti, 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 6, Toto 5 pelin kolmas kohde, ohjelman mukainen lähtöauto liikkeellä. Loppeseks, Trady Toto Fem loppet, Jös Program Elikt. Startpiilini Röörelsen. Ja startti runsaat 100 metriä.
Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle, suosikki 5 West Wind Blues. Se hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen, 3 Sympathetic Sound johtavan kantaan. Hyvin avaa myös 7 Super Diesel se toiselle radalle ensimmäiseksi, kun ollaan ensimmäisessä karteessa. Toisen on ulos, 4 Clyde Glass. Ollaan kartumassa ensimmäistä kertaa takasuoralle. Kolmannessa sisällä ravaa 1 BB's Extreme. Mennään ensimmäistä kertaa takaa suoraan. Avaus puolikassa ja se mennään aikaan 18.0. Siellä on 8 Ego Even kiertänyt johtavan rinnalle. Kädessä jatkaa 5 West Wind Blues, johtavan takana 3 Sympathetic Sound, 1 BBC Extreme ravaa kolmannessa sisällä, toisessa ulkona 7 Super Diesel, kolmas ulkona 4 Clyde Glass. Neljännessä ulkona 2 Nora Savage. Ollaan kartumassa hetkisen kuluttua etusuoralle, runsaa 1200 metriä matkaa maaliin. Neljännessä sisällä 11 Karisma Esprit, kärjessä jatkaa numero 5 West Wind Blues, rinnallaan 8 Ego Even, etusuoraan tullaan ja kärki kaksikolle saadaan 1000 metrin väliajaksi 18.5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Viidennessä parissa ulkona 9 Golda Most, se on kakkosuosikki, sitä seuraa 12 Sorellina, sisärataa viimeisinä 6 Pettina Rocki, kun ollaan tallikaarteessa. Kärjessä jatkaa 5 West Wind Blues, sen rinnalla 8 Ego Even, johtavaa seuraa 3 Sympathetic Sound, 7 Super Diesel jatkaa toisessa parissa ulkona, kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Kolmannesta ulkoa 4 Clyde Glass havittelee kirikaistoille, kärjelle kolmas puolikas ja se ravataan aikaan 16.5. Kärjessä jatkaa 5 West Wind Blues ja sitkeä joksua tekee 8 Ego Even, johtava rinnalla 7 Super Diesel vaanii toisessa parissa ulkona, sisärataa toisena 3 Sympathetic Sound. On 3,5 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa Toto Viisperin suosikki 5 West Wind Blues. Se on johtanut koko matkan. Nyt sen rinnalta väsyy 8 Ego Even, näin kolmatta kirimään 7 Super Diesel. Mutta 5 West Wind Blues tekee eroa muihin, kun tullaan loppusuoralle. 7 Super Diesel on kirinnyt kakkoseksi. 5 West Wind Blues on pelaajien luottamuksen arvoinen tämän kohteen suosikkina. Vahvasti kirii ulkoa. Ja sieltä kirii numero 2 Nora Savitse, se kirii kakkoseksi, kolmanneksi 9 Golda Most, ykkönen 5 West Wind Blues. Numero 3 Sympathetic Sound, hylätty pitkä laukka. Viimeiset 500 metriä 15.0, sista 15.0. Seitsemäs lähtö, duon avaus, esittäytyy 8 minuutin kuluttua. Illan viimeinen verryttelyaika on nyt käynnissä. Poissa 9 Who's a Chick, ohjastajavaihdossa 2 Shedidia, ohjastaa Henry M. Bolster. Duon toinen osa lähtö on ohjelman mukainen. Päivän duo siis lähtöihin 7 ja 8. Lähdön 6, 3 Toto, 5 kohteen voittaja, 5 West Wind Blues, voittoaika 17.6. Tämä West Wind Blues hallitsi tapahtumia alusta loppuun asti keulapaikalta. Ari Kela, oliko alusta asti taktiikka selvillä, että keulasta ajetaan? Joo, kyllä mä ajattelin sillä, että ei hyvin liikkeelle, että varminta ajaa keulaa ja siitä koitetaan hallita lähtöä, niin kuin tänään kävi. Tuo ensimmäinen puolikas oli suht maltillista vauhtia, 18. Mistä se johtui? No ei siinä oikein kukaan vaatinut vauhtia, niin en katsonut sitten mitä järkeä ei ole ajaa sitten sen kovempaa. Että mitä saadaan ajaa helpommin, niin aina sen parempi. Kerro vielä hieman olosuhteista. Täällä on aika tiheä sumu. Mitä nuo hevoset tykkää siitä vai onko se enemmän ohjastajien ongelma, että eteen ei tahon nähdä?
No ei tänään vielä ole kuitenkaan niin kova tämä sumu, että kyllä tuolla hyvin näkee ajaa, että enkä mä usko, että se hevosinkaan vaikuttaa niin kuin millään tavalla, että kyllä ne ihan normaalisti toimii tänään tämmöisellekin kelillä. Ja vielä nopeasti kommentti radasta, missä kunnossa kaviura on tänään? Rata on hyvässä kunnossa. Kovasti onnea hienosta voitosta. Kiitos. Esittäytymässä on kolmannen Toto 5 kohteen voittaja 5 West Wind Blues. Omistaa Terno Longström, Seppo Schwartz valmentaa, Ari Kela ohjasti. 17.6 voittoaika, West Wind Blues. Kasvattaja Mira Jaakkola. Tulojärjestys lähtö 6, 5, 2, 9. 5, 2, 9, ordningsföljde nivå. Päivän viimeistä verrytteluaikaa on jäljellä 4 minuuttia. Kolme minuuttia lähdön 7 duon avauksen esittelyyn. 3 minuuttia till defilering. Loppet 7 dagens duo första avdelning. Toto tulos lähtö 6 voittaja kerroin 1.83. Sijakertoimet 1.25, 1.82 ja 1.49. Kaksari 6.28, vaihto 18 887 euroa. Nyt 2 minuuttia lähdön 7 esittelyyn. Totoresultat loppee 6 vinerots, et otti 3 spelboplats, et 25, et otti 2, ket 49. Tvillingotset 6, 28, omsetning 18 887 euro. Esittelyyn runsas minuutti tässä. Tieto Toto Vitosesta. Kolmas kohdevoittaja 5 West Wind Blues.
Kerroin 1,83, ykkössuosikki, prosentit 40-20, arvo 10,60 €. Minuutti esittelyyn, lähtö 7, duon avaus, tässä tuloksia lähdöstä 6, voittaja 5 West Wind Blues 17,6. Toinen 2 Nora Savage 17,7. Kolmas 9 Golda Most 17,9. Neljäs 8 Ego Even 18,0. Viides 7 Super Diesel 18,1. Kuudes 6 Bettina Rocky 18,4. Seitsemäs 1 BBC Extreme 18,6. 8.11 Charisma Esprit 18,8. 9.12 Sorellina 18,8. 10.10 Una Cocktail 20,6. 11.4 Clyde Glass 22,4. Numero 3 Sympathetic Sound, hylätty pitkä laukka. 18, 18, 5, 16, 5 ja 15 väliajat. Seitsemäs lähtö esittelyyn, duon avaus, ryhmä jo lämiverisille 2100 metriä poissa 9, Huso Chick. Ohjastaja vaihdos 2, Shedid ja ohjastaa Henry M. Bolström. Loppe Schuh, dagens tuo first avdeling, linje loppe för varmblod på 2100 meter. Strucke nummer 9. Körsvensförändring nummer 2. Kedidia körs av Henry M. Bolström. Lähtöön 5 minuuttia, Feminotter. Ja otetaan tähän väliin pari tallikommentit päivän duon suunnittelijoita ajatellen. Tässä ensimmäisessä duokohteessa, eli seitsemännessä lähdössä, numero 5 on Dominic Duo, joka on kilpailu kovissa lähdöissä, eikä Hannu-Pekka Korven mukaan ole vaan kertakaikkiaan sitten riittänyt aivan ikäluokkansa parhaille. Orilla on myös kesällä ollut kovasti kaikenlaista vaivaa, ja se on pitänyt sairastaukoa, eli treenaaminen ei ole onnistunut, ja Hannu-Pekka sitten epäili, että ehkäpä sekin näkyy myös hieman otteissa, että ne eivät ole ihan niin teräviä kuin voisivat olla tässä syksyn mittaan vieläkään. Joka tapauksessa tämä lähtö nyt näyttäisi sen verran kevyemmältä, että tässä menestysmahdollisuudet, miksei voitonkin mahdollisuudet, voisivat olla huomattavasti korkeammalla. Ja kyllä se Hannu-Pekka Korppi tuntuu vähän jo odottelevankin, että tälle hevoselle sitä menestystä alkaisi pikkuhiljaa tulemaan, jos sitä on tullakseen. Taktiikka Hannu-Pekka Korvella oli jo valmiiksi mietittynä. Hän aikoo ajaa suoraan eteenpäin niin kovaa kuin koneesta lähtee. Ja jarruttelua ei ole luvassa, eli keulaan mennään ja sieltä sitten tehdään, mikä tehtävissä on. Numero 11 Gerald Comerion Mika Forssin mukaan nousukuntoinen. Ja jos tässä lähdössä vetäviä selkeä olisi tarjolla, niin hevonen voi hyvinkin olla mukana voittokamppailussa. Kuoleman paikka tälle ei kuitenkaan sovi, se jää siihen painamaan ja takarivistä nyt keulapaikka harvemmin on muutenkaan tarjolla. Eli hyvä selän, jos Mika Forss onnistuu vain nappaamaan ja kaikki menee hyvin, niin Gerald Comeri voi olla hyvinkin tässä korkealla. Sitten duon toisesta kohteesta, eli kahdeksannesta lähdöstä, otan vielä Ilkka Korren kommentti hänen ohjastettavastaan Rocky Kempistä. Ruuna on ollut aina ailahtelevainen. Nyt lähtö saattaa olla ehkä hieman sitten helpompi kuin nuo aiemmat, mutta voitto ehkäpä yllättäisi tässäkin porukassa. Hevonen on vähän tyypiltään semmoinen tasavauhtinen, eli
sen mukaan sitten taktiikkaa on lähdettävä suunnittelemaan. Kovin kauas kärjestä ei olisi syytä kuitenkaan jäädä tuossa lähtötohinassa. Eli Rocky Kempin kanssa myös hieman ehkä varovaisin odotuksin Ilkka Korpi oli lähdössä matkaan. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia. Vermossa juhlitaan Troikan 25-vuotista olemassaoloa keskiviikkona. Juhla Troikassa on matkana 3100 metriä ja Voimaliigan ykköstä tavoittelee täysi tupa 16 valjakkoa. 25 000 euron bonus takaa kunnon Troikka-kertoimen. Myös Toto 65 kohteet ovat taattua tavaraa. Viimeksi 6 oikein tuloksella sai yli 5 tonnia. Muista Vermo keskiviikkona. Vihjepalvelu Totomaatti uudistui. Kokenut Jouni Toroska on Totomaatin uusi pääanalyytikko. Tarjolla tietoa ja näkemystä. Totomaatti.fi. Kaksi minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 7, Duon avaus, 4 Toto 5 kohde, poissa numero 9. Numero 2 Shedidia ohjastaa Henry M. Bolström. Lähtöauto liikkeellä. Dagens Duo First Avdelning, strykke nummer 9. Nämä 2 Shedidia, josa Henry M. Bolström. Ja startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 4 in kantoa. Se havittelee kärkipaikkaa ja suursuosikki 5 Dominic Du on sen rinnalta kyselemään kärkipaikkaa. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen ja Dominic Du hakee johtopaikan. Sen taakse 4 in kantoa. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Kolmas sisällä 1 Vivacious Wendy. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Kärkipaikalla jatkaa 5 Dominic Du ja avauspuolikas kärjelle, se mennään aikaan 12,5. Johtavaa seuraa 4 in kantto.
Sitten kaksi Cheditia tulee seuraavana. Yksi Vaiveisös Vendi on neljäs sisällä. Hetken kuluttua sumuseasta hevoset sukeltavat jälleen etusuoralle. Kärissä jatkaa kuitenkin viisi Dominic Duo takanaan, neljä Incanto. Sitten jonossa mennään. Kärjessä kuitenkin viisi Dominic Duo. Se on suursuosikki tähän seitsemänteen lähtöön, Toto Vitosen neljänteen kohteeseen ja päivän Duon avaukseen. Ja etusuoraan tullaan ja 1000 metrin väliajaksi kärki 2-3, 15-0. Kovaa mennään ja kärki 2-3 päässyt muihin 20 metrin raon. Siellä oli kolmannessa sisällä kuusi, eikä suinkaan kaksi, eli numero 6 Xander Cam. Mennään tallikaarteeseen. 8 kuutaman poika tulee sen rinnalla. Ja kärjessä jatkaa 5 Dominic Duo takanaan, 4 Incanto. Dominic Duo pitää hyvää tahtia ja sen kannasta on jo pudonnut 4 Incanto noin 10 metrin päähän. Ja sitten on pidempi rako muihin. Ja viimeistä kertaa mennään takasuoralle ja suursuosikki vie vauhdilla. Johtaa selvästi ja sen nimin kolmannen puolikkaan väliaika 16,5. Vajat 20 metriä on kaulaa numeroon 4 Incanto, jolla on loppukaarteessa. Noin 400 metriä matkaa maaliin sumun seassa mennään. Mutta suosikki 5 Dominic Duo on hallinnut tätä lähtöä koko matkan. Johtaa nyt runsaalla 20 metrillä numeroa 4 Incanto. Sitten on tasaisempi rintama ja hetken kuluttua kärkihevonen sukeltaa sumun seasta vermon loppusuoralle. Ja kärjessä on ollut koko matkan numero 5 Dominic Duo. Loppusuoraan tullaan ja 5 Dominic Duo jatkaa kärjessä. Loppusuoralla ollaan ja nyt katsotaan mikä on tilanne. Dominic Duo on väsynyt ja sieltä on puikannut vahvasti numero 11 Gerald Camerise ykköseksi, 12 Let Me Dream kakkoseksi, kolmanneksi 7 Puerto Cumaribo sumusen kun sakenee. Lähtö 8 esittäytyy 4 minuutin kuluttua. Enää ei verryttelyaikoja ole. 8 lähtö esittelyyn 4 minuutin kuluttua. 4 minuuttia till defilering lopp 8. Sillä välillä, kun tuomaristo selailee vielä sumuisia nauhojaan, otetaan nopeasti Mika Forssilta kommentit ainakin ensimmäisessä maaliin tulleelta tai tullutta Gerald Comaria ohjastaneelta henkilöltä siis. Kerropas vähän, että mitä siellä tapahtui silloin, kun viimeksi näin, niin olitte siellä toisessa kolmannessa ulkona ja Hannu-Pekka Korven Dominic Duo veti vauhdilla, mutta mitä sen jälkeen tapahtui? Joo, no me saatiin hyvää vetoapua siinä, kun lähdettiin toiselle kierrokselle ja takasuoran alussa käänsin kolmannelle ja lähdettiin tavoittaa kärkeä. Viimeisessä kurvissa päästiin sitten Hannu-Pekan taakse ja siitä kun suoralla käänsi vapaalle, niin ruuna oli kyllä tänään tosi hyvä ja voitti helposti. Niin tykkäätkö, että se oli paremman tuntuinen suorastaan kuin aiempiin startteihinsa vai oliko kyse enemmän siitä, että porukka oli sopivampi? No kyllä tämä oli nyt tosi hyvän tuntunen, että ei se juoksu millään lailla mennyt helposti. Että ekalla takasuoralla jäätiin vähäksi aikaa kuoleman paikalle ja sitten tosiaan kun etusuoralle tultiin, niin saatiin selkä siihen eteen, mutta oltiin kyllä tosi kaukana kärjestä, enkä elätellyt siinä kohtaa voiton toiveita, mutta vahva toinen kierros, niin nosti kyllä hevosen hienosti kärkeen ja kyllä tämä oli ihan mahdottoman hyvä tänään. Kovasti onnea. Kiitos. Voitte esittäytyy 11 Gerald Camery, hevosen omistajat ja kasvattajat Mervi ja Isto Mäkitulokas. Isto Mäkitulokas valmentaa, Mika Fors ohjasti. 16.6 oli voittoaika. Onneksi olkoon. Mika Forssin toinen Toto 5 voitto tänään.
Viimeinen puolikas 18.5. Sista 500 Arton 5. Tulojärjestys lähtö 7, 11, 12, 7. 11, 12, 7, ordnings följde nimo. Minuutin kuluttua esittäytyy lähtö 8. Lähtö 8, ryhmä jo lämiverisille, 2100 metriä, duon toinen osa lähtö, Toto 5 pelin päätöskohde esittelyyn. Otto de loppet, dagestu andra avdelning, sista Toto 5 loppet. Lähtö on ohjelman mukainen, Church Program Elikt. Lähtöön 5 minuuttia 5 minuuttia. Toto tulos lähtö 7 voittajakerroin 7.27. Sijakertoimet 2.62, 2.74 ja 6.37. Kaksari 24, 34, vaihto 14 987. Toto resultat loppu shoe winnerot shoe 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 spelpo platse 262 274 och 637 tvilling och 724 34 omsättningen 14987 euro. Tuloksia lähdöstä 7, voittaja 11 Gerald Camery, 16.6. Toinen 12 Let Me Dream, 16.9. Kolmas 7 Puerto Cumaribo, 17.2. Neljäs 5 Dominic Duo, 17.2. Viides 10 Blumbers Express, 17.4. Kuudes 1 Vivacious Wendy, 17.9. 7.4 Incanto 18.0.
86 Xandre Kam 18.1. 98 Kuutamon poika 18.1. 10.2 Shedidia 18.3. 11.3 Cessna Toffee Boy 19.8. Väliajat 12.5, 15, 16.5 ja 18.5. Starttiin 3 minuuttia, 3 minuuttia. Resultat loppu. Shoe lopet van saunemme Elva Gerald Camery, 16.6. Tuo tolve Let Me Dream, 16.9. Treja Shoe Puerto Cumaribo, 17.2. 4-5 Dominic Duo, 17.2. 5 Matthew Blumbers Express, 17.4. 6-1 Vivacious Wendy, 17.9. Toto 5 tilanneiden päätöskohdetta 11 Gerald Camery voitti kertomella 7.27. Neljännen kohteen poissa numero 9, kolmos suosikki, prosentit 6.76. Arvo ennen päätöskohdetta 107,80 €. Startti nyt 2 minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 8, Toto 5 pelin päätöskohde, Duon toinen osa lähtöohjelman mukainen lähtöauto liikkeellä. Otto ne loppet, Dagestu Andraudeling, siis Toto 5 loppet, startpilen i Rörelsen. Kahdeksan lähdön Toto 5 päätöksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 5 Stone Isle Getoon avaa vahvasti, menee kärkipaikalle sen taakse numero 1 BB's Perfect ja laukka numero 3 Play My Game. Toista rataa ensimmäisenä 4 Rocky Kempe, mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Kärkipaikalla jatkaa numero 5 Stone Isle Getoon. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle ja Sankan sumun seassa mennään. Johtavan takana kuitenkin jatkaa numero 1 BBC Perfect ja avauspuolikas aikaan 12.0. Toista rataa taivaltaa ensimmäisenä 4 Rocky Kempö, ollaan takakaarteessa. Johtopaikalla jatkaa 5 Stone Isle Getoon, takana on 1 BBC Perfect, 4 Rocky Kempö, toista rataa ensimmäisenä
ja runsaat 1300 metriä matkaa maaliin. Hetken kuluttua suvun sijasta hevoset jälleen saapuvat etusuoralla. Johdossa kuitenkin jatkaa 5 Stone Algeton. Se on Toto nelosessa neljänneksi eniten rastittu. Ja tullaan etusuoraan. 4 Rocky Kemp taivaltaa toista rataa ensimmäisenä. Ja etusuoralta 1000 metrin väliajaksi saadaan 17.021,5 oli toinen puolikas. Johtama takana 1 Beepies Perfect ja kolmas sisällä on 2 Green Hills Poppy, toisessa ulkona 9 Tough Kemp, kaarrutaan tallikaarteeseen. Kärkipaikalla jatkaa 5 Stone Isle Keton. Johtavan takana 1 Beepies Perfect ja 4 Rocky Kemp toista rata ensimmäisenä. Toisessa ulkona 9 Tough Kemp. Takasuoralle kaarrutaan ja kirit siellä aloitetaan. Sieltä kaukaa takaa kiriin 7 William Stepp. Ja takasuoralla mennään kolmas puolikas ja se mennään aikaan 17,5. Kärjessä jatkaa 5 Stone Alcedon, takanaan 1 BBC Perfect ja takakaarteessa ollaan noin 400 metriä matkaa maaliin. Kärjestä nyt irroittaa muista 5-10 metriä numero 5 Stone Alcedon, 1 BBC Perfect seuraa sisällä, on kakkosena, mutta etumatkaa tulee koko ajan lisää, sillä 5 Stone Alcedon on hyvässä vauhdissa, kun kaarrutaan loppusuoralle. 8. lähtö, Toto Vitosen päätös ja päivän duon toinen osalähtö on loppusuoralla ja sieltä sukeltaa sumusta 5 Stone Alcedon ja johtaa selvästi, on vakuuttava tähän Toto Vitosen päätöskohteeseen, voittaa parilla 10 metrillä, vahvasti kirii ulkoa numero 8 Principal Value, se kirii kakkoseksi, 2 Green Hills Poppy on kolmas, 1 5 Stone Alcedon. Lähtö 9, illan viimeinen lähtö Troikka, esittäytyy 4 minuutin kuluttua, poissa 6 Maximus B. Fyra minuter till defilering loppen 9 Troikka, stryke nummer 6 Maximus B. Otetaan taas aikataulu syistä voittajahaastattelu vielä näin ennen kuin tulos on virallista. Mutta aika selkeältä näytti minun silmään tämä Stone Algetonin voitto. Antti Teivainen, ootko ennen ohjastanut tätä hevosta? Kyllä mä oon ajanut tällä ja tää on ihan semmoinen hyvän tuntunen rehti hevonen ja aina jaksaa hyvin tulla perille asti. Varsinaista voittokoneesta ei kuitenkaan voida puhua. Mikä tämän päivän startissa oli sellaista, mikä johti tähän ylivoimaiseen voittoon? No viime lähtöjä mä en ole ajanut tällä, mutta tuossa valmentaja sanoi, että hevonen on jäänyt pussiin viimeksi ja se oli tänään kyllä tosi hyvä, että se lähti tuosta autonkin takaa todella hyvin, mä sain helposti keulat ja tasasta lotkoa annettiin mennä siinä sitten ja tämä oli kyllä tosi hyvä voimainen vielä maalissakin. Otetaan vielä kommentti hevosen valmentajalta Marika Huuttaselta, anteeksi Marika Massalta, pieni päivitys vielä tietoihin. Eli sama oikeastaan kysymys, mikä on oma teoriasi siihen, että voitto tuli kuitenkin tavallaan vasta nytten, mutta näin upealla tyylillä. Tämä on pari viime starttia jäänyt pussiin ja tämä on ollut treenissä tosi hyvä. Ja nyt tänään laitettiin ekaa kertaa ilmanvetäjän suoja. Mä luulen, että se oli nyt tämän voiton salaisuus. Ja tietysti toi Antti tuolla kärryillä. Kovasti onnea koko tiimille. Kiitos. Esittäytymässä on voittaja numero 5. Stone Algeton omistaa Sakun talli. Antti Teivainen ohjasti, Marinka Massa valmentaa. Voittoaika 15.9. Kasvattajat Esa Lahtinen ja Kari Korte. Onneksi olkoon. Stone Algeton.
Viimeinen puolikas sujui 13.0. Sista Femundra 13.0. Viisi, kahdeksan, kaksi tulojärjestys, lähtö kahdeksan. Fem, otta, två, ordnings, följden i mål. Minuutti lähdön 9 troikkalähdön esittelyyn. Troikkalähtö poissa numero 6 Maximus B. En minuutti defilering lop niu troikka stroke numero 6 Maximus B. Toto 5 peli saatiin jo päätökseen, mutta vielä on yksi maukas lähtö, eli troikka jäljellä. Ja tässä alle minuutissa yritän kertoa pari tallikommenttia vielä troikan suunnittelijoille. Ari Moilanen kertoi numerosta 5 Stonal Ines, että hyvällä selkäjuoksulla Tamma voisi hyvinkin olla totossa tai ainakin sen tuntumassa. Eli troikkalapuille voisi olla saumaa, mutta voitto kyllä rehellisesti sanottuna Moilasen yllättäisi. Hevonen on tehnyt ihan tasaisen hyvää jälkeä, lämmitys oli tänään ok ja luultavasti on kunto suomanmoinen kuin muutamissa aiemmissakin starteissaan tällä hevosella. Numero 7 Seeing Stars on startista tosi nopea. Mika Fors kertoi, että hevonen avaa lujaa, halusi ohjastaa sitä tai ei. Keulapaikka ei kuitenkaan ole mikään pakko miele, vaan selkäjuoksu sopisi tälle myös hyvin. Kuitenkin henkisellä puolella sitten on arvoituksia, eli tällä Seeing Starsilla on tammamaiseen tyyliin hyvin erilaisia päiviä, mutta jos se hyvä päivä ja hyvä motivaatio sattui juuri tähän starttiin, niin voitto voi olla kovinkin lähellä. Yhdeksäs lähtö troikka esittelyyn, ryhmä jo lämminverisille 2100 metriä, poissa 6 Maximus B. Niude loppe troikka, lini loppe för varmblod på 2100 meter, stroke nummer 6 Maximus B. Yhdeksäs esittely. Lähtöön 5 minuuttia, 5 minuuttia. Toto tulos lähtö 8, voittaja kerroin 12.36, sijakertoimet 2.52, 2.41 ja 3.62. Kaksari 22, 82, vaihto 17 787. Päivän duo kerroin 91,15, vaihto 12883. Totoresultaat lop otta vinerot 12.36, pelpo platse 252, 240 enok 362. Tvilling otset 22.82, omsetning 17.787 euro. Dagens duo otset 91,15, omsättning 12883 euro. Viisi Stonal Geton voitti
Toto Vitosen päätöskohteen. Kerroin 12.36, nelossuosikki, peliprosentit 11.18, arvo 322,20 €. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia. Tulokset lähdöstä 8, voittaja 5, Stone Argeton 15.9. Toinen 8, Principal Value 16.5. Kolmas 2, Green Hills Bobby 16.6. Neljäs 1, Bibi's Perfect 16.6. 50 Kaius Fortis 16.7. 6.6 Silky Smooth 16.7. 7.9 Tough Kemp 16.9. 8.7 William Stepp 17.0. 9.4 Rocky Kemp 17.0. 10.3 Play My Game 17.5. Väliajat 12.17. 17.5 ja 13. Starttiin 2 minuuttia, 2 minuuttia. Resultat ottaa lopet vansaunamme 15 argeton, 15 niu. 2 ottaa principal value, 16.5. 3 Green Hills Bobby, 16.6. 4 et Bibi's Perfect, 16.6. Och 5 atiu Kaius Fortis, 16.7. Lähtöön 1 minuutti, 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Yhdeksäs lähtö, illan viimeinen lähtö, troikka, poissa numero 6, lähtöauto liikkeellä. Niundi loppet, kvelen sista loppet, troikka, stryke numero 6. Start pilen i rörelsen, lähtöauto liikkeellä. Ja startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti ja vahvat numerot 5 Stone Alines ja 7 Seeing Stars. Ja 7 Seeing Stars hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 5 Stone Alines johtavan kantaan, yksi Supreme Class ravaa kolmannessa sisällä. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Sumuseassa mennään ja kärkipaikalla numero 7 Seeing Stars. 5 Stone Alines seuraa johtava, yksi Supreme Class on kolmas sisällä.
takasuoraan mennään ja kärjelle saadaan avaus puolikkaaksi 14,5. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin. Yhdeksännen lähdön, troikkalähdön maaliin ja takakaarretta mennään. Kärjessä jatkaa 7 Sing Stars, takanaan 5 Stone Aline, 1 Supreme Class, 3 sisällä. Päivitetään tilannetta, kun hevoset saapuvat etusuoralle sumun seasta. Etusuoraa kaarrutaan 9. lähdössä, troikkalähdössä, illan päätöksessä. Jo 1200 metriä on matkaa maaliin ja sieltä hevoset saapuvat etusuoralle. Ja sinne tullaan edelleen numeron 7 Sing Stars johtaessa. Sen nimiin saadaan 1000 metrin väliaika, joka on 20,026 toinen puolikas. Maltillisesti mentiin siis toinen puolikas ja nyt kiertää johtava rinnalla numero 10 Global Option. Sen takana 3 La Brue ja tämä takana 4 Almanza ja kaarutaan tallikaarteeseen. Kärkipaikalla jatkaa numero 7 Sing Stars. Johtaman takana 5 Stonal Ines, toista rataa vetää 10 Global Option, toisessa ulkona 3 La Brue ja kolmas ulkona 4 Almanza, kolmannessa sisällä jatkaa 1 Supreme Class ja kaarrutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Kärkipaikalla jatkaa 7 Sing Stars, tahti on jälleen tiuhentunut, kolmas puolikas 17,0 ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. Ja koko matkan on johtanut numero 7 Sing Stars. Hyvä juoksua, sen takana saa 5 Stone Alines, 3 sisällä 1 Supreme Class ja 10 Global Option kiersi johtava rinnalle, kun viimeinen kierros käynnistyi. Katsotaan, mikä on tilanne, kun kohta tullaan sumusäästä loppusuoralle. Siellä on runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja kärki kaartuu loppusuoraan. Ja kärjessä on numero 7, mutta ulkoa tullaan vahvasti voittomatsiin. Kärjessä on 7 Sing Stars, mutta ulkoa on hyvässä kirissä numero 2 Will Stinger ja sen sisäpuolelta puikkaa ykköseksi numero 5 Stone Isle Ines, kakkosena 2 Will Stinger, kolmantena 7 Sing Stars, ykkösenä 5 Stone Isle Ines. Viimeiset 500 metriä 17.0, Sista Femundra 17.0. Näin kilpailut täällä Vermossa on saatu huonosta näkyvyydestä huolimatta ajettua. Tervetuloa jälleen keskiviikkona, silloin juhlitaan 25-vuotista troikkaa. Kilpailut alkavat kello 18.30. Ja toivotan kaikille oikein mukavaa sunnuntai-illan jatkoa jo tässä vaiheessa. Seitsemäntoista viimeinen puolikas, 17.0, Sista Femundra. Lähdön 9 voittaja on numero 5 Stone Isle Ines, omistajien Steenbakka ja Matti Kokkola. Ari Moilanen ohjasti Jenny Steenbakka valmentaa. Onneksi olkoon, voittoaika oli 18.2.
kasvattaja Kari Korte. Viisi Stonail Ines. Tämän illan viimeinen 9 lähdön voittaja. Lähdön 9 tulojärjestys ja samalla myös troikkayhdistelmä 5-2-7. 5-2-7 ordningsföljden i mål. Toto-tulos lähtö 9, voittaja kerroin 12.60, sijakertoimet 2.98, 2.02 ja 1.65. Kaksari 21.88, vaihto 12.446. Troikan kerroin 246.10. Vaihto 49 045 euroa ja 80 senttiä. Toto resultat loppee niin juvinerots 12 sextius pelpo plats tuonitti otta tuonol tuo oket 65 twilling otset 21 otti otta omsetning 12 446 euro. Troikka otset 246,10. Omsättning 49 45 euro 80 cent. Tämän illan kokonaispelivaihto 290 546 euroa.
kvällens totalomsättning 290 546 euro. Tässä vielä tulokset. Lähtö 9, voittaja 5, Stonal Ines 18.2. Toinen 2, Mill Stinger 18.2. Kolmas 7, Seeing Stars 18.4. Neljäs 9, Our Honey Money 18.5. Viides 11, Fantastic Full Hand 18.9. Kuudes 3, La Bruja 19.0. 7.10 Global Option 19.0. 8.1 Supreme Class 19.2. 9.12 Keeper's Family 19.4. 10.8 Classic Max 20.0. 11.4 Almanza 20.4. Väliät 14, 5, 20, 17 ja 17. Resultaat loppee niu, lopet vaan sanomme femme stonal ines arton tuo. Tuova tuo, mil stinger arton tuo. Trea shoe seeing stars arton fyra. Fyra niu au honey money arton fem. Femma elva fantastic full hand arton niu. Och 63 La Bruja 19.0. Näin, illan kilpailut ovat päättyneet. Tervetuloa keskiviikkona tänne Vermoon. Kello 18.30 alkavat kilpailut. Toivotan kaikille mukavaa sunnuntailan jatkoa ja hyvää alkavaa viikkoa.